Vaikkei olisi syntynyt sirkusperheeseen tai suoraan karavaanin kyytiin, niin ei se mitään. Suomessa on kaksi koulua, joissa voi opiskella sirkustaiteen ammattilaiseksi. Toinen niistä on Turussa ja toinen Lahdessa. Kannattaa kuitenkin koittaa sirkusta ensin harrastuksena. Se voi tehdä 44 eri sirkuskoulussa tai kerhossa. Niitä on ympäri Suomen, aina Helsingistä Kolariin asti. Näissä nuorisosirkuksissa on yhteensä yli 7000 sirkusharrastajaa. Eli voisi sanoa, että Suomi on aikamoinen sirkusmaa.